Hei! Olen Elina Kilppu eli Walter Kilpi Kustavissa kirjallisuusviikon taiteellinen johtaja. Tämän videon lopussa kerron, mikä on Kilpiviikon vuoden 2025 teema. Tänä kuluvana vuonna ollaan juhlittu 150-vuotiaasta Walter Kilpeä. Kilpi on juhlavuotensa ja valokeilansa ansainnut, mutta mieleen on väkisinkin juolahtanut ajatus: kun juhlimme suuruuksia, pystytämme patsaita ja palkitsemme, mitä kaikkea hienoa siinä sivussa jääkään varjoon, marginaaliin ja unohduksiin. Taidemaailman eliittiin, kirjallisuuden kaanoniin ja historian kirjoihin pääsevät nimittäin vain harvat, eikä valintaprosessi ole aina kovin oikeudenmukainen. Kesän 2025 Kilpiviikon teemaan ovat innoittaneet myös kustavilaissyntyinen näytelmäkirjailija Hagar Olson sekä kirjailija Hilja Kilpi, jonka jälkipolvet tuntevat lähinnä Walterin vaimona. Ensi vuoden Kilpiviikko antaa siis tilaa parrasvaloissa myös vähemmän huomiota saaneille, sattumalta unohdetuille ja tarkoituksella sivuutetuille. Ensi vuoden teema on valossa ja varjossa. Nähdään kesällä Kustavissa.